Okei, eli joo, morjesta vaan kaikille. Mä olen taas uuden update-videon parissa tähän sarjaan. Eli jos et ole vielä niinku ihan in tässä jutussa, mitä mä teen, niin siis mä joka päivä teen sarjakuvaa vähintään puoli tuntia 100 päivän ajan. Ja mun sarjakuvaprojektina on mun projekti, mitä mä oon tehnyt suunnitelman muodossa parisen vuotta. Ja se on ihan liikaa aikaa, että mun ei ole todennäköisesti tarvinnut niin paljon tehdä, mutta se on mä oon lykännyt sitä eteenpäin. Sen takia mä aloitinkin tämän haasteen. Ja joo, mulla on siis, mä teen tästä tosi paljon lyhyemmän videon, mitä mä oon tehnyt sitä aikaisemmista, ja vähemmän efforttia, ihan vaan sen takia, että mulla on tänään niin hirveästi vielä tehtävää, ja kello on jo varmaan joku 20:08. Ja mulla on siis, mä tekin itselleni listan, että mitä mä oon tehnyt, eli englannin tehtävät, joo, ja sitten englannin testaa taitosi, eli nämä on semmosia juttuja, mitä se opettaja laittanut nettiin, jotka tavallaan niinku pieniä testiin on omaisia juttuja, mutta mä ei niitä vissiin arvostella. Joka tapauksessa niissä meni varmaan kolmessa jutussa yhteensä joku puolisen tuntia, englannin tehtävissä suunnilleen saman verran. Ja ruotsin tehtävät, niitä en ole vielä tehnyt, mä oon aloitellut niitä jonkun verran. Sitten vielä psykasta läksyt. Ja sitten piti harjoitella ruotsin kielioppia, josta syystä nyt on ihan varma, että onko se jotakin testiä varten opettaja vaan laittu, että pitää harjoitella sitä. Sitten muuten vielä reenata tänään lihaskuntoa ja sitten pitäisi tehdä tää video. Eli nyt käytännössä mä voisin heti kun mä oon tämän kuvannut ja editoinut ja upannut, niin voisin punaisella värittää tuonkin. Mutta joo, tässä on nämä tämän päivän hommat. Joten mä pidän tän suhteellisen lyhyenä ja mä kerron myös asioista, mitä on tapahtunut muutenkin tällä viikolla tosi lyhyesti. Okei, eli siis tällä viikolla mulla on alkanut myös autokoulu ja sitä mä oon siis teoriatunteja käynyt jo jonkun verran, joka siis niinku tiistaista torstaihin joka päivä, ja sitten koska tää oli ensimmäinen viikko, niin mä kävin myös maanantaina yhden teoriatunnin. Ja huomenna mulla on sitten kaikennäköistä koulussa ja sitten mä pääsen sieltä, niin mun pitää mennä vielä hakeen nuorison terveystodistus autokoulua varten, ja mun pitää myös käy passikuvat ottaa uudet. Joten siinä on paljon hommaa ja mulla alkaa ensi viikolla vissiin keskiviikosta toi koeviikko, joten sen takia se tulee olemaan myös vähän kiireisempää, mutta ensi viikolla vissiin vain yksi tai kaksi koetta korkeintaan. Joten saa nähdä, että mitkä kokeet ne on, niin se riippuu siitä, että kuinka paljon ihminen aikaa harjoitella. Mutta joo, autokoulua ja kovaa kiirettä koulussa, ja tämän päivän kiireet on kans kovat, mutta entä sarjakuvan suhteen? Olen tehnyt joka päivä vähän sen puoli tuntia. En ole tietenkään laskenut, voi olla, että joskus on ollut joku 28 tai 26 minuuttia. Ja jonain toisena päivänä taas joku niin kuin 50 minuuttiakin. Että riippuu vähän. Mä en ole aina seurannut ihan orjallisesti kelloa, mutta se on tarkoitus, että mä oon niin kuin kuitenkin paneutunut tähän sarjakuvan tekemiseen niin kuin aina joka päivä sen kuitenkin tietyn ajan. Ja mä oon storyboardannut nytten 28 sivun edestä. Ja tässä tulee vielä suunnilleen 3 skeneä. Elikkä siis tässä tämä Kaito ja Rin päähenkilö ja tosi tärkeä sivuhenkilö Rin niin tapaa tässä, ja ne sopii yhdestä asiasta. Jos olette lukenut tästä näitä mun huonolta käsialalta, niin saatatte tietää, mutta se ei ole se idea. Mä ajattelin, että olisi kiva, jos luette sen lopullisen version sitten tarkemmin. Mutta saan kuitenkin tehtyä näitä storyboardeja. Ja mä oon ihan tyytyväinen tähän, mun pitää vielä katsoa tämän muutaman kertaan läpi ja lisäillä tekstejä, jos jokin asia jää mun mielestä vähän liian epäselväksi. Täällä on jotain ruutuja, johon mä oon oikeesti niinku tosi tyytyväinen siihen, että miten niinku ne on suunnitelmaltaan, että se on tosi kiva ja näin edespäin. Ja mä oon, oliko se nyt tällä viikolla vai viime viikolla, mä en ole varma, että saattaa olla myös viime viikolla, että mä suunnittelin tän niinku sarjakuvan logon uusiksi, ja tää sarjakuvan uusi nimi, kun se oli ennen tunnettu Retry nimellä, niin nyt se on The Retrieval, joka paremmin kuvaa tän tarinan, että minkälaista tää on ja näin edespäin. Ja se mitä mä oon niinku muutenkin koko ajan tietenkin ajatustyötä ollut tässä taustalla, kun mä oon tehnyt tätä sarjakuvaa niinku storyboardina ja muutenkin koulussa ja tällä kun mä oon piirrellut muuten vaan, niin on tullut niinku tavallaan uusia ideoita, jotka on ollut tosi oikein niinku mehukkaita, ja mä tykkään niistä tosi paljon, joten tavallaan niin kuin koko ajan ajatustyönä myös sen lisäksi, että mä oon tehnyt näitä storyboardeja. Eli mitä sitten tapahtuu, kun mä oon tehnyt nämä kuvakässelit tästä, niin sen jälkeen mä oon tekemään niitä itse sivuja. Tai tietenkin mä teen nämä, sitten mä katson nämä monen kertaa läpi. Varmaan yksi päivä tai kaksi päivää korkeintaan menee siinä, kun mä katson nämä läpi, ja sitten lisäille tarvittaessa jotain pieniä ruutuja tai tekstejä tai sivuja kenties tähän väliin. Niitä sanotaan in between sivuiksi. Ja semmosia saatan lisäillä tarvittaessa, mutta muuten on kyllä ihan kivasti sujunut. Mulla on muutama juttu esimerkiksi täällä
näitä viimeisimpiä, missäs ne on? Onko ne täällä? Ei, joo, tuossa. Tätä viimeisimpää aukeamaa mä oon niinku kumitellut ja tehnyt uudestaan moneen kertaan. Se varmaan näkyy pikkusen noista tuolla jotain tommosia niinku lyykynä merkintöä on kumittanut ja tehnyt uudestaan aika kuin moneen kertaan. Joten siinä on mennyt myös aika, että sen takia mulla on ollut hitaampää, koska mä oon niinku vähän mennyt sivuraiteille monissa asioissa, joten sen takia mun on pitänyt tehdä niitä uudestaan. Ja joo. Haluaisin myös niinku lisätä tähän, että mulla on lukio tässä koko ajan käynnissä ja nyt vielä autokoulu ja sitten tämä 100 päivän sarjakuva homma ja sen lisäksi mä teen vielä muita projekteja ja yritän pitää mun vapaa-aikani myös niinku relaten sille, että mä saisin vähän niinku aikaa rentoutua, niin mulla on kyllä nyt alkanut varmaan mun yksi elämäni niinku kiireisimmistä ajanjaksoista, koska koulu on tällä hetkellä hektisempää mitä se oikeasti niinku on aikaisemmin ollut ja jos mä sanon niin se tarkoittaa todellakin sitä, koska mä niinku lukiossa monesti sanotaan, että siinä on paljon hommaa, niin mä en niinku hirveän paljon kuitenkaan loppujen lopuksi tee lukio eteen hommaa, ja sen takia, jos mä sanon, että nyt on oikeasti paljon hommaa lukiossa, niin se tarkoittaa, että siinä on oikeasti, koska jos on vähemmän hommaa, niin todennäköisesti mä en käytä siihen niin hirveästi aikaa, koska se ei olekaan paras asia tehdä. Mutta joo, autokoulu, lukio, tämä ja vielä pari muuta projektia, mitä mä oon ajattelemassa. Toivotaan, että kesä niin kuin lähestyessä ja tämän koeviikon jälkeen vähän rentoutuisi tämä meininki. Että jos silleen, että joka viikko pitäisi olla monta niin kuin sanakoetta ja niin kuin palautettavia esseitä ja tämmöisiä, mitä mulla on ollut nyt lähiaikana ihan hirveästi. Niin toivotaan, että se vähän paranee se homma, ettei tarvi sitten sen takia niin kuin videoita vähentää. Sen takia mulla onkin videoita tullut vähemmän, että mä oon vaan ns niin kuin pakolliset videot tehnyt pelkästään. Että nyt mä varmaan, jos ensi viikolla on enemmän aikaa, ja todennäköisesti saattaa vähän loppuviikosta ollakin enemmän aikaa, niin sitten todennäköisesti teen sitten muitakin videoita pikkusen sinne väleihin. Todennäköisesti yksi ylimääräinen video sen viikon recapin jälkeen niin kuin tulee myös, että varmaan joku piirtämisen, että niin kuin miten aloittaa piirtäminen, koska varmasti on sellaisiakin, jotka katsoo mun videoita ja ne haluaisi alkaa piirtämään, mutta ne ei niin kuin välttämättä niin kuin uskalla tai ei halua, tai siis ei tiedä miten aloittaa, niin mä ajattelin tehdä siihen liittyvän videon. Mutta joo, mä palaan tästä wrap-uppailen tätä videota. Mulla on tässä tosiaan juttuja, vaikka mä en ole nyt kuvannut mitään klippejä näistä eri päivistä, niin mulla on on tehnyt kuitenkin joka päivä ja se on tärkeintä. Ja me nähdään ensi viikolla, kun mulla tulee toivottavasti 2 uutta videota ja näin edespäin. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin kannattaa ihmeessä, niin näette tämän mun 100 päivän sarjakuvan haasteen niin kuin edistyksen. Ja sitten näette myös paljon muuta piirtämiseen liittyviä videoita ja manga- ja animeen liittyviä videoita, mitä mun kanavalta löytyy. Ja jos tykkäsitte videosta, niin tykätkää ihmeessä, niin se auttaa mua tietämään, että te olette vieläkin kiinnostuneita tästä ja haluatte tukea mua tässä haasteessa, koska tää on kuitenkin loppujen lopuksi, varsinkin tänä ajankohtana, niin tosi vaativa haaste. Ja siis joo, jos on vähän rennompaa, niin sitten tietenkin se on eri asia, mutta näin. Näihin puheisiin jätän tämän videon. Tosiaan, jos olette mukana tässä haasteessa, niin kommentoikaa tuonne alas, että mitä te olette tämän viikon aikana saanut aikaiseksi. Ja me nähdään ensi videossa. Morjens!